Siis mä en käsitä nyt, että... Siis montako yötä tätä on vielä jäljellä? Nyt keski-torstai perjantai lauantaina. Mikä tää on? Miten nyt? Voisitte olla päivä 39. Mulla on jouskari, ei. Mutta koska nythän on päivä 39 tästä striimiä, koska... 40 lauantai 40. Mutta päiviä on vähemmän. Mä tappaa ton. Mikä on päivä, että saa? Ei, mutta se eka päiväkin oli lyhyt, mutta ne on laskettu silleen, että ne on niinku... Täällä on lyhyet kädet. Koska tää kestää 41. Eli jos olette niinku päivä 39 kestää siihen hiasta. Ei, kun tää kestää 40... Lapsiystävällä. Se keskiura on vaan. Tää kestää 41,6 vuorokautta. Eli kun... Niin. Niin kun... Tää on alkanut 8 illalla. Oi, onpa helvetin sitä arvoa. Kestääkö tää 43? Ei, Mä en saa pelata tätä peliä enää. ei se kestä. Ei se kestä. Mikä tässä on nyt viikko? Koska kesäkuun 1. päivä tää alkoi, sehän on päivä 1. Sitten kesäkuun 2. päivä 2. Sitten kesäkuun 30. päivä 30. Ja heinäkuun 1. päivä 31. Nyt on heinäkuun 9. päivä, niin miten se... Miksi se ei... Ja olette kesäkuun 1. päivä illalla vasta. Joo. Sitä päivää ei silloin lueta. Ei, me tehtiin silleen, että se on päivä 1. Niin joo. Sitä paitsi nyt on jo 10. päivä. Niin nyt vittu pitäis olla päivä 40. Mutta ei, mutta selitäpä chatti nyt, että... Ei kun nyt mä tajuusin vittu, koska... Ei kun en tajunnutkaan, ota mutta miettiä. Nyt on kimeällä kyllä. Ei Se laskee vääränmästä päästä. miten niin? Selitä. On 42, lauantai 41, perjantai 40. Onko se Oliko Drake? ensimmäinen yö Se on niinku Drake. päivä kakone? Oli. Let's Joo. go. Ota, siis... Miten niin nyt ei oo 39. päivä? Nyt on 39. Mutta nyt kun vuorokausi vaihtui, niin nyt ei oo 40. Ei, nyt vaihtuu vasta 39. Miten? Viime yönä on vaihdettu 38. Ei, mutta se voi olla väärässä, mutta nyt on 10. heinäkuuta, kun vuorokausi on vaihtunut. Ja kesäkuussa on ollut 30 päivää. Varmaan siirrettiin jotain kelloja tai jotain. Ei, mutta tää oikeesti, tää nyt viikkoa oikeesti. Mä hyppään alas. Annoitteko te tätä päivää yhden? En vittu. Sitä kakkosen silloin kun... Joo, kun täällä meni 4 tuntia. Joo. Mutta kun mä nyt lasken kalenterista nämä päivät. Siis 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tai siis ota, kestää tasaan 6 viikkoa, niin 6 kertaa 7, niin sehän on 42. Ei, mutta kato. Pitäisikö mä vaan lentää täältä? Ui, joo, noniin. Ei, mutta miksi se Lähtee. ei se oo sillä. Mutta älä, se on nyt oikee. Ei, mutta ei se oo mitään järkeä. Just accept. Tarviko siinä olla? Ei, totta vitus. Se on oikea verran. Oota, kun eikä oo. Koska siis... Miten? Tässä on 3 päivää Katsopa, jäljellä. ei, mutta katsopa. Jos me ollaan aloitettu tuolla, montako päivää on kesäkuussa? Joo, jää. Kato tosta. 30. No niin. Ja sitten monesko striimipäivä on sitten tiistai 1. heinäkuuta, koska kesäkuussa oli 3. Eikö tää on hyvä? No niin. No entä sitten tuo 6. päivä? Mutta kai tuo on hyvä, en mä tiedä. 36. No niin, no sitten vittu monesko... Päärä, let's go. Miten se on sitten 3? No niin. Oliko sillä housut? Se pitäisi olla- Oli. Ei pitäis, koska sitten saa sitten sun pitää vaihtaa siihen 40/43. Ei, mutta kun ei se mene. Kun sinä tämän videon katsot, Sitten, miten näet? kun sinä tämän videon katsot, kun sinä tätä Mä videoa aloittanut katselet, Protection niin kello on tyyppinen juuri sitä. Se kello on just sen verran, mitä sinä katsot. Ei ole se aika 10.52, Ei mitä se oo, tossa koska nyt tota on. niin... Ah vittu, tuli ruokaa. Koska siis? Mutta tätä. Koska 42 kertaa vuorokausi on jo 8 tuntia liikaa, niin se on 41,667 vuorokautta. On. Tai 66. Ja tuolla 8 se on 41,6. Miten se on mahdollista? Ei se ole mitään... Ota nyt Matrix... Ootapa, nyt on aika matkustus tapahtunut. Siis, Mut siis te ootte... On ne aloitusajat. ei. Lopetusaika vaikuttaa. Niin, mutta jos... Tuntimäärä, mutta ei päivämäärä. Tiedätkö, tässä aloitat sitten vaikka, kuvitellaan, että sä aloitat tän 1. kesäkuuta kello 11 illalla. Eli onko silleen, että... Lopetat tän Tää on niinku just tämmönen 13. keskustelu, heinäkuuta. kännissä. Kello 1 yö. Vanhat miehet niinku kävi. Paljon alle 1000 tuntia, mutta se on silti Ootapa nyt, eli siis onko mahdollista, että 41,67 vuorokautta menee 43 eri vuorokauden puolelle?
Ei, mutta koska Se 42 vuorokauden puolella. ei. On mahdollista. Ei, Se on koska- 40 siinä tuolla se liittyy. Koska ekana päivä oli 4 tuntia vaan. Niin. Niin Siinähän onkin, siis tulee, se, jos se pitää niinku mennä yli shiftaa, puoli. se on niinku niitten 2 vuorokauden niinku Eli keskellä se aloitus. 41,5 vuorokautta menee 43. 41, se on 6, eikö se jaannut 2 vuorokaudelle ja sitten on 41. Ei mutta Hei nyt mä tajusin. No niin, eli siis tää kestää alle 42 vuorokautta. Mutta tää menee 40, koska sä ajatellaan, että vuorokausi on aina niinku 00-2359, niin tää menee 43 eri vuorokauden niinku ajalle, koska kun tää alkaa... Niin, eli tuo Oli tavallaan... erittäin hyvä pizza, ai että. alle 42 vuorokautta, niin periaatteessa nyt on päivä 3, tai päivä 40/43. Koska me ollaan merkittynä aina sille, kun vuorokausi vaihtuu, niin alkaa seuraava päivä, niin kuin me aina puhutaan. Mutta vittu, nyt trippaa. Eili, Rauti ja kaikki muut ymmärtää. Kato, kuvittele, että sulla on semmonen... Eikö ollakin me samaa mieltä? Kato. Eikö ollakin me samaa mieltä? Kuvittele, että sulla on semmonen aikajana tässä. Tässä on 1.6, täällä on se, kun nyt on se päivä loppuukaan. Sitten jatkuu siitä vielä eteen ja taaksepäin. Sitten kuvittele semmonen palkki. Tuossa on stream. Sitten sä oot silleen, että okei, se ei ala 1.6 keskiyöllä, vaan se alkaa Onpa tällöin ja vittu tällöin. helppo se liitys. Sitten sä siirrät sitä, niin se sieltä toisesta päästä menee se seuraavan päivän päälle. Niin se niinku... Ainut kokonaiset päivät on siinä keskellä, sit sulla on pari puolikosta molemmilla puolilla. Se jos Siitä sille- tulee ne ekstra päivät, vaikka ne ei kokonaisia Jos me päiviä. oltais aloitettu nollan niin heti silloin toukokuun ja kesäkuun taitteessa silloin keskiyöllä oltais aloitettu, niin sitten tää loppus 12. heinäkuuta, eli lauantaina kello 16 päivällä. Mutta koska me ollaan aloitettu tää 8 illalla silloin, niin se tavallaan sitten siirtyy niinku 20 tuntia eteenpäin. Sitten se menee niinku tavallaan se 43. vuorokauden puolelle sen takia. Tai 43. päivä. Ja se on ihan oikein, se kesto on ilmoitettu ihan oikein, mutta tuo meidän merkkaustapa täällä on. Kun meillä on sanottu aina, että tää kestää noin 42 vuorokautta, niin se on ollut ihan oikein. Et siinä ei ollut niinku väärin, mutta tuo kun me ollaan laitettu, että miten me ollaan merkattu ne päivät, että tavallaan aina kun päivä vaihtuu, mikä on just se oikea tapa mun mielestä merkata, no niin tuossa on niinku yksi liian vähän. Tää meni 43, niin kun kesäkuussa on 30 päivää ja sitten heinäkuussa me striimatetaan 13 päivän aikana, niin vittu 3 plus 13, se on 43. No niin, kiitos. Tätä oli hyvä projekti. Tai joku Nyt mä laitan tänne, että 40/43. Kun tää on, nyt on 40 niinku vuorokausi tai niinku eri päivä, kun me sitten striimatetaan. Sitä paitsi jos ajatellaan, että nyt on niinku 40 päivä, niin sitten jos tää lasketaan mukaan, niin sitä on 4 päivää velee. Tuosta voi laskea montako tuntia. Me pelataan putkeen. 42